Nimi Risto-Matti Rousku, ikä 35V, kotipaikkakuntana Helsinki. Kasvattajaseurana mulla on Vartti Basket tuolta Itä-Helsingistä. Siellä aloittanut peliuran. Useampi joukkue pääkaupunkiseudulla mahtunut tuohon omaan peliuraan. Valmentajana olen aloittanut myös Vartti Basketissa B-tyttöjä valmentamaan noin 12 vuotta sitten. Ja Vartti Basketista tie vienyt Helmi Baskettiin ja Forssan alkuun ja lopun kautta sitten Kauhajoelle. Tuohon mun työnkuva-apuvalmentajana kuuluu aika paljon videohommia, eli klippailen pelaajille paljon henkilökohtaista palautetta, joukkuepalautteita lähinnä hyökkäyspäästä. Välillä me vähän Jannen kanssa vaihdellaan rooleja kanssa siinä, että välillä mä klippailen puolustuspäätä ja hän hyökkäystä. Aika paljon me tehdään Jannen kanssa yhteistyössä hommia, eli vaikka mulla on päävastuualueena tuo hyökkääminen, niin vaihdellaan vähän ja palaveerataan ja käydään yhdessä läpi, että mitkä olisivat parhaita toimintatapoja meille ja meidän joukkueeseen. Sanotaan, että siinä on jonkin verran jatkumutta tuohon viime kauteen. Se on mun mielestä hieno asia, että pelaajat on jatkanut ja se on aina valmentajakin helpompaa, että mitä tutummat nuo pelaajat on, niin sitä helpompi heitä on valmentaa, tietää vähän vahvuuksia, heikkouksia, tietää vähän kehityskohteita paremmin, tietää vähän miten henkilökohtaisesti käsitellä pelaajia. Mun mielestä meillä on aika rento joukkue, todella hyvä ilmapiiri joukkue, se ei ole ketään diivoja tai staroja silleen, että kaikki tulee toimeen keskenään kentällä ja kentän ulkopuolella ja se mun mielestä näkyy tuossa meidän pelaamisesta aika tiivis nippu meillä tuolla puuhuoneen puolella. Vapaa-ajalla Kauhajoella mä lähinnä urheilen, että täällä on areenalla on hyvät fasiliteetit, ja punttia sitten käyn juoksemassa ja välillä hiihtelemässä talvella. Aika pitkälti se tuossa urheilun ympärillä pyörii ja sit jos pitää ottaa vähän lunkimmin, niin sit se menee Netflixin parissa sohvalla. Kauhean vahvuus on musta yhteisöllisyys, mitä täällä on. Tehdään yhdessä hommia, on paljon talkoolaisia, seura kuuntelee valmentajia, ideoita, että kaikki puhutaan yhteen hiileen. Sama juttu fanklubi on niinku aktiivinen ideoimassa ja erilaisia tempauksia toteuttamassa. Ja kaikki tuntee toisensa ja tehdään yhdessä hommia, niin se on hieno asia täällä. Iltapäivä. Kana ja riisi. Bussissa. Koira. Komedia. Jordan. Sauna. Futis. Mulla ei ole sinänsä varmaankaan mitään lempimaata Euroopassa niin kuin matkustuskohteena. Et sanotaan nyt vaikka Kroatia, että kun sinne on tarkoitus kesällä mennä, se on vähän uusi tuttavuus. Niin sanotaan nyt Kroatia tällä hetkellä, kun se kiinnostaa eniten. Kaikki muu paitsi kanapasta. Mä en oo silleen hirveen taikauskonen noissa, että tietyt samat rutiinit toistuu tuossa päivän aikaa, että meillä on aamuisin noi treenit ja kävellään asiat läpi, pelaajat heittää, syödään lounasta yhdessä, sen jälkeen sitten on luppuaikaa siinä ennen peliä, niin mä en hirveen hyvä on nukkumaan päiväunia, niin mä lyön semmoista urheilen siinä välissä tai vähän ajatukset hetkeksi muualle, iPadin parissa tai muuta sellaista. Ehdottomasti oranssi on meidän.